hivenen rauhaton, mutta kokonaisuudessaan vietillisesti arvostellen erinomainen koira. Teknisesti hyvä ja yhteistyö erittäin hyvä. Valitettavasti sattuu muutama puutteellinen suoritus, eli 2 puutteellista suoritusta, jotka vie tämän koiran aivan semmoisen arvosanaluokkaan, mihin se ei käytännössä kuulu varmastikaan osaamisen syyksi, mutta siitä happens, niille asioille ei aina voi mitään ja tärkeää on päästä nopeasti eteenpäin ja yli siitä tilanteesta, että pystytään keskittymään seuraavaan. Ehkä sun pitää pieniä juttuja, missä pystyt parantamaan, täsmentämään, niin noutamisten luovutuksessa. Tää on neuvola. Rauhallisemmin esineen tarttuminen. Sun liikkeet on liian nopeat ja tämmönen koira, joka ei tarvitse kuin pikkasen, kun se nousee viisari ylöspäin, niin se nostaa sitä. Kun teet sen vähän rauhallisemmin, selkeämmin, tauotat sen paremmin, mä uskon, että siinä on yksi ratkaisu siihen asiaan. Eli luovutukseen. Pitäminen ok, se korjaa otetta, se tekee esineen ottamisen esimerkillisesti. Tulen äärimmäisen nopeasti takas, mutta siinä välissä se kerkee pikkasen korjata sitä. No, voi olla asioita, joihin ei pysty ehkä koulutuksellisesti puuttumaankaan. Vapaana seuraamisessa koira on tarkkaavainen, tiivis ja ohjaaja koiran kanssa on hyvä rytmi, mutta hivenen se rikkoutuu ja koira hyppii seuraamisen kuluessa hieman. Vasen kulma. Mulla on merkintä siitä, mutta mä en jaksa muistaa mitä siinä tapahtuu. Erittäin hyvä suoritus. Istuminen liikkeestä on puutteellinen. Maahanmenon luoksutulon yhteydessä erinomainen. Seisominen juoksusta on puutteellinen suoritus. Noutaminen tasamaalta erittäin hyvä. Metrin esteen yli noutaminen erinomainen, vaikkakin pientä rauhattomuutta luovutuksessa. Pinoesteellä sama asia, erittäin hyvä. Etelähettäminen perusasennossa, hivenen rauhaton aloituksessa, mutta kokonaisuus erinomainen ja paikallaolo on kunnossa erinomainen. Hyvä arvosana 8,5.